Me kaikki tiedämme, millaista on normaali Minecraft. Kerät puuta, kiveä, rautaa ja timantteja. Ja tapat Ender Dragonin. Helppoa, eikö niin? No, mitäs jos maailma olisi vain yksi chunkki? Otetaan siitä selvää. Aloin täällä. Eli tässä on nyt tää meidän chunkki. Ja joo. No niin. Eli mitä mä nyt tehdään? Ehkä me hakataan tää puu tästä. Me tarvitaan tästä kyllä saplingia, että me saadaan lisää puita. Koska jos tästä ei tule, niin me ollaan kokattu. No joo. Mainitaan toi loppuun joku myöhemmin. Hetkonen. Mitä? Voi. Hetkonen. Miksi? Alright. Vähän mielenkiintoista. Katon tästä vähän kiveä meille. Tuossa meillä on rautaa vähän. Mitä? Onks mulla joku Dexter-päkkinä vähän rikki? Okei, joo, oli. Nyt kaikki pitäisi näkyä. Joo. Mennään hakkaamaan meille sit vähän rautaa varmaan. Oho, katos, täällä on hiiltä. Alright. Noin. Pitäisikö meidän mennä tutkimaan vähän tänne alemmas? Käydään hakemassa vähän timantteja, jos löytyy. Alright. Lähdetään katsomaan, onko täällä timantteja tai lisärautaa. Musta tuntuu, että turvallisin voisi olla, että mä menen tästä reunaa pitkin.
Katos. Hetkonen. Ainakaan nyt nää luuli jo. Mennään varmaan tuonne jotka on tästä vaan alaspäin kaivamista. Tuolla on jopa paljon. Oikein en pysty klutsamaan tuohon. Hetkon. Mikäskään mitään nyt on. Eiku Onks täällä jotain mobeja? Siellä on zombia ainakin. Mitäs me tehdään? Oh shoot. Okei. Redstone. Ei ollut ihan sitä mitä mä oletin, mutta voimme tätäkin ottaa. Tuolla on joku toinen luku. Joo, okei. Mitä? All right. No toihan meni hyvin. No. Mulla on kaikki mun puut kyllä siellä. Täytyy niitä varmaan käydä hakeen sieltä ehkä. Tehdään tosta meille arkku, ettei me menetetä näitä rautoja. No niin, mihinkäs me mentiin? Ei. Mä kuolen tähän muuten varmaan. Okei, no. Ei mennä tonne sit. No ollaan sitten varmaan tässä pinnalla vaan. Pitää päästä sisään. Sharing voisi olla jo. Siis on tää. No niin. Nyt me voidaan lähteä ehkä hakemaan niitä mun tavaroita. Testataan, että aura farmataanko me. Ei. Mä en kuole tän kanssa nyt. Okei, mä feilataan. Niin sitä salvoo. Mitä tehdä? Mä en yksinkertaisesti mitä tehdä. Alright. Mä lähen. Et mitäs tässä sit sanois? Tää nyt. Ei ku... Oh my god. Okei, noniin. No niin, nyt mennään sinne ulos. Meidän täytyy kohta luovuttaa sinne ylös rektorinen. Ei nyt koko juna. Menkää pois. Please. Okei, hyvä. Okei. Oh. Yes.
Et oo tosissaan, että se tippu se voidissa mun waterbukeettiin. Okei. Me ei olla menossa enää alas. No, hankitaan uudestaan sitten ne tavarat. No, se meni sinne. Aha. Joo. Eli otetaan tosta nyt mainoustarvikkeita. Mä otan vähän tästä tasaisempi ensin ehkä tästä mun vasen yläkohdasta. Ja rakennetaan varmaan alue mun talollekin sitten. Ei. Okei, ne ehkä selvis. Okei. Jätän tästä meidän kivettiin talteen ja saadaan tähän dirttiä tilalle. Itse asiassa me tarvitaan tästä vielä dirttiä pois. Mitä oikein lateria pitäisi tehdä? Eihän me tarvita siitä kuin 2x2. Ei voi. Ja nyt pitäisi olla vettä vielä niinku tossa. Hyvä. Ja nyt katsotaan, kun mä näitä dirttiä, te saatte nyt tästä. Okei, no niin. Mun lapiainen on ihan just. Nyt saan katsoa kaikkia dirttiä tästä. Eli otetaan tähän vähän dirttiä. Noin. Nyt tää näyttää ihan hyvältä. Pitäisikö meidän sit ruveta rakentamaan sitä talon aluetta vaikka? No, mä nopeutan tän teille, ettei teidän tarvitse katsoa tätä. Okei, no niin. Mä nyt tein tähän sen talon pohjan alueen ja mut loppu dirtti kesken. Meidän pitää nyt keksiä joku, että miten me saadaan tähän lisää dirttiä. Mutta pitäisikö meidän ennestään käydä vähän mainaamassa vaikka? Hetkonen, tästähän me saadaan dirttiä. Käydään tekemässä meille lapio. Hakataan tästä nyt aika paljon tätä dirttiä pois varmaan.
Mä voin nopeuttaa tämänkin teille nyt, niin teidän ei tarvitse katsoa tätä. Okei, no niin, mun lapionikin hajos. Eli... oh no. Tuolla on creepereitä. Mitäs me tehdään? Hetkonen, mä lyön sitä vaan mun pikillä. Älä. Se ei saa nyt räjäyttää tota mun alustaa. Okei, no se tippu voidiin. Jes, okei, hyvä. Okei, no niin. Mennään hakkaa vähän lisää hiekkaa. Otetaan tämänkin taas teille. Okei, no niin. Meidän täytyy nyt tehdä vähän likainen temppu. Mulla on ruuat ihan lopussa ja mulla ei ole mitään ruokafarmia. Niin meidän pitää nyt tehdä näin. No niin. Nyt me saadaan tää ehkä näillä dirteillä jo valmiiksi. Ja boom. Se on nyt siinä. Lähdetäänkö me sitten mainaamaan vaikka? Se vähän epäonnistui viime kerralla se meidän mainausreissu. Ei. Miten tää on vieläkin täällä? Ei se ole ei tänne ole uuttakaan voinut spawnaa, kun täällä on ollut tätä valoa kyllä tästä laavasta. Hei hetkonen, mä kuulen täällä. En kuulekaan. Jodas nyt mitä mä teen?
Mä en voi oikeesti Miksi mä otan koko aika damakee? Mä en oikeesti osaa pelata tätä peliä vielä. Hetkonen, tonnekko pitäis ländää. Sitten tohon. Täällä on nyt ihan selkeästi sit moveja. Tohon mä en tuu selviämään. Niinku mitäs tässä enää sanois? En mä kohta enää edes halua mainaamaan ja pitää vaan ruveta tekemään taloa. Mulla oli sifti pohjassa. En mä osaa puhua. Noi. Sitten, no. Onks tuolla kivipikki? No kun en mä selviä sinne. Kokeillaan ottaa tästä sieltä blokkiin. Noin. Joo, eikö mennä kaverilla? Noin. Okei, joo. Okei, no. Hetkon. Mä en oikeesti enää tiiä. Ehkä mä vaan rupeen rakentaa mun taloa, niin sitten. Taitaisi arvoille kommentoida. Okei, tuolla pitää enää. Paitsi. Joo. Meidän itse asiassa maailman jälkeen rakennut pysyy elossa. Okei, eli tästä. Tosta. Tästä. Tästä me saadaan vähän rautaa. Okei. Sitten tästä. Tästä. Mä en ota enää yhtään. Ei. Mä en mene tänne. Joo, kun mä kuolen tonne instana. Joo, mä olisin okei, mun täytyy päästä pois täältä. Mistä mä pääsen edes ylös? Ei. Mä en nyt voi kuulla tällä. Mitä? Pep. Hello there. Pep, pois. Tuolla. Okei. Mä oon kokattu. Mitä? Okei, mitä? Okei. Mitä mä teen? Heti kun mä respawnaan, niin mä lähden vaan juokseen alaspäin. Väärä suunta. Etkö, mitä?
Mitä? Tää oli just täynnä mobeja. Alright. Okei. Alright. No, täällä on vähän saplingeja, kato näköjään. Okei, no niin. Eli tää on nyt täynnä mobeja. Alright. Me tarvitaan tonne lisää kyllä vielä valoa. Mä just tein niistä kaikista sitten. No, ihan sama. Tehdään sitten. Ei ainakaan lopu kesken. Eli yritetään mennä riskillä tänne olla sitten. Aika hyvä sitten. Tuosta. Tästä. Ootari muuten jo. Mitä? Okei. Yritetään pitkiä mitään sellaista. Mä kuulen tuon pakosti, jos mä tipuun. Hetken. Mitä? Okei. What do we do? Oliko missä? Tässä ei mitään ole käytännön varmaan. Eikö mä nyt tehdä vaan näin sitten? Okei. Se oli liian matalalla sitten. Pitää kyllä yrittää saada ne mun torchit takaisin. Otetaan mukaan. No. Alright. No. Ei tossa oo kyllä mitään mihin me voidaan klutsata, niin meidän täytyy nyt vaan vähän jumistua. Eli otetaan nyt dirtteä ja me lähdetään pelastamaan ne mun torchit. Alright. Mä menisin just heti kuolla. Noin. No, tehdään noin sit. Okei. Eli mun torch ei selvinny. Ja tää vaan perusportaluun näköinen. Alright. Mitä tästä kuitenkin? Onks täällä jotakin? Ei. En oo taas jumissa täällä. Okei, täällä ei oikeesti mitään. Mä mennään vielä alaspäin sitten. Niin, mulla oli peipot kasassa sitten. Onko siellä olla mitään? Ei. Okei. Mä tiedän. Ok. Eikö me nyt lähdetä mainaamaan siitä? Eiku, mitä mun kivillä on käynyt? Häh?
No en mä tiedä. Mutta eiköhän tässä ollut tämä meidän eka jakso. Ja en mä tiedä. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa, jos sellaista tulee. Niin nähdään siellä ja muista tilata mun kanava, please. Okei, moikka!